Niin, hyvää päivää vaan murusni taas. Tehdään pikkuisen videota. Että ei aina tupakan polttoa ja välillä jotain muutakin. Joo. No tuolta. Ja pihakki ilmatteeksi. Samat nuo. Joo. Noista ehkä jo tuo lähtää näkyy tänne ilmattiksi kanssa luultavasti ja jo lähteekin. Ja tuo sänky vittu jättää kaatopaikalle ja sitten aikana tuokki sänky. Niin hienosti, että nyt on turunen. Sillä on sellainen jonkunlainen teline. Mä vaikka valokuville, että tuolla sillä pystyy laittamaan tähän. Noita valokuvia. Meillä siinä sitten, kun tuolla on tuossa, on vielä yhtä tällaista valkista lautta, niin tekisi tähän sellaiset rimat, että leikkaisi tuosta poikki. Nyt on riimauksessa vielä noin. Tälleen ei ole vielä pieniä naaloja ja tällaisia. No, sitä kyllä sitä pitäisi jotain tehdä. Itse tuossa on vanha lipasaniemiä. Ja tuossa on vielä jotain lautia. Ja onkohan tuolla hyvä kuio saha ainakin on. Mutta palataan, mitä te ehdottitte. Moikka!